Ja aika usein, kun tulee vaikka jotain ympäristökatastrofeja, niin niissä ei huomioida eri taustoista tulevia. Esimerkiksi minne voi mennä, kun tulee tulva, jos liikkuu pyörätuolilla tai jos sataa paljon lunta, niin onko se aurattu. Että nämä liittyy tosi kiinteästi ja mä aika usein sanon, että kaikki politiikka on vammaispolitiikkaa, koska ei ole olemassa asiaa, joka ei liittyisi jollain tavalla vammaisiin ihmisiin. Yleisesti ehkä politiikassa luullaan, että vammaiset edustaa vain vammaisten asioita, puhuu vain esteettömyydestä tai saavutettavuudesta, eikä ehkä ole sellaista asiantuntemusta mihinkään muuhun. Ja se näkyy myös ehkä konkreettisesti. Meillä on esteitä siihen, että vammaiset ei pysty edustamaan tavallaan mitään muuta, että sit pitää puhua niistä asioista, että ne oikeasti toteutuu, mutta sitten samaan aikaan pitäisi pystyä puhumaan myös muusta, että se on niinku isompi rakenteellinen muutos, mikä pitäisi tehdä.